sitten vaan kerta kaikkiaan keskittyy ihan täydestä sydämestään siihen ja sitten ei auta enää täristä. No mä oon Pilvi Sipilä, 22-vuotias ja kotoisin Tampereelta. Me ollaan Suodenniemellä, Lahdenperän kylässä. Eli tää Suodenniemi kuuluu Sastamalaan nykyisin. Suurin piirtein 70 kilsaa Tampereelta on tänne matkaa. Tää ei oikeastaan ole yritys, vaan yhdistys. Eli meillä ei oo, tai lisättäköön vielä, että voittoa tavoittelematon yhdistys. Eli me tehdään tätä oikeastaan ihan itsemme iloksi. Ja tuloja on tullut sen verran, että me ollaan saatu kulut, kaikki mitkä esitykseen on jouduttu laittaa, niin ne on saatu aina katettua. Mä aloitin vuonna 1999 Tampereella Sorin sirkuksessa. Eli mä olin 9-vuotias silloin. Ja siellä mä sitten treenailin 12 vuotta, kun mä siellä olin. Joo, 12 vuotta. Siellä mä oon kaiken oppinut. Sirkus Supina tosiaan sai silloin 2002 alkunsa, kun mä ja Suvi päätettiin pitää meidän perheenjäsenille täällä meidän mökkipihassa sirkusesitys. 4 eri vuonna esitys tuossa pihassa. Ja sitten meidän yksi naapuri sanoi, että haluaisitteko tulla esiintymään, että mulla on tommonen suuli, että pääsisitte sinne tekemään esityksen. Että saisitte katon pään päälle ja ei haittaisi vaikka sataisi vettä ja näin. Suvi, Pilvi, Supi. Ja sitten se tuli jotenkin siitä sitten, että no Supina on hyvä. Ikään kuin se na on vähän niin kuin ma ja se ma on maisu. Mä oon Maria Serpinin. Mä oon tämän sirkuksen ohjaaja ja sirkusyhdistyksen puheenjohtaja. Ja tässä showssa, nimenomaisessa showssa, on myös sitten joutunut vähän näyttelemään. Tanssimaan myöskin. Pilvi on mun sisko. 2007 se räjähti käsiin, kun meillä oli tää pappaesitys. Ja sitten oli jo paikallissanomissa ilmoitusta ja muuta, että sitten tuli jo aika paljonkin ihmisiä kattoo. Mut sit siinä tuli semmonen 3 vuoden tauko, kun siinä oli vähän kaikenlaista, kun toi mun sisko Maria Sipilä. Mä oon Maria Serpinin. Se on Serpinin nykyään, kun se meni naimisiin. Oli jossain ulkomaillakin, se oli koko kesä. Oli aina tarkoitus pitää se sirkus, mutta sitten jotenkin kaikkien aikataulut meni. 2010 me sitten saatiin uutta virtaa. Mä oon Oskari ja mä oon Pilvin poikaystävä. No, Oskarin bändi tuli mukaan silloin. Sitten me alettiinkin suunnitella yhdessä niitten kanssa tätä juttua. Ja sitten se oli sitten aika iso juttu jo, Kärpäsestä Härkänen. Sitten oli 2011, eli viime vuonna oli Suodenniemen näkymätön mies ja tänä vuonna tää Kari. Vähän pitää mennä sinne päin. No tänne siinä nyt jumpannut ja sitten mä oon silleen, kuka sä oot? Same music. Miksi kaikki mitä nähdä kykenet on mustaa? Miksi löydä sen ahmitusta? Ottavien hankien päällä on harmaa pinta. Sisko se on liian kova hinta. Peli liian kova pinta. Vielä kyynäläsi puhdistaan tän maan. Asfalttikuoren läpi puukauneihin kasvaa. Sen oksilla sun lapses leikkii saa. Ja sen nuoretta hedelmää muistaa. Anna pullana virrata.
Meillä aukesi vanha haava. Meillä on monesti esityksissä aina joku syvällisempikin teema tai sanoma. Siinä annetaan vähän yleisölle ymmärtää, että tämä karju on hyvä. Ei voi sanoa hyvä ihminen, kun se on sika, mutta tämä karju on hyvä sika. Joo, no se on tämän niin kuin tarinan kannalta se päähenkilö. Eli karju on sika, joka pyörittää tehdasta. Tehdas, joka valmistaa aivan täysin tarpeetonta turhaketta, joka on sellainen terveysvaikutteinen kypärä nimeltään Super Space Pro. Ja kaikkea ilmastonmuutos tavallaan tulee sitten niiden tehtaan osien myötä sinne metsäänkin. Ja siinä sitä sitten ollaan. Perustetaan siihen tehtaaseen, missä ennen tuotettiin tätä typerää hattua, niin että sitten tuleekin taimitehdas. Ihan pienesti kantaa ottava. Ehkä me ei haluta hirveän röyhkeästi tulla ja paasaamaan jostakin asioista, mitkä me koetaan tärkeiksi, vaan ehkä enemmän tällainen. Meistä olisi kyllä kiva, että yleisössä heräisi jotain ajatuksia, mutta ettei se olisi liian hyökkäävää. No minä, sitten Suvi ja Venla on myöskin Atte Martikainen, niin Atte tekee Diaboloa tänä vuonna. Mun veljenpoika Simo ensimmäistä kertaa mukana. Maijun pikkusisko Saara, Tuukka, Jarkka ja Maiju. Tiina on laulamassa, Peninna. Sitten on tietysti tää tekninen puoli, Juho on Maijun poikaystävä. Mainitsinkohan mä nyt kaikki. Meitä on aika monta tässä. Sipilän äijä, mä oon Pilvi Sipilän äiti. Pilvi Sipilähän on Sirkuksen äiti. Minä ja Tarja, eli Suvin äiti, eli mun sisko, esiinnyttiin. Meillä oli aina joku rooli ja se oli tuossa meidän pihassa ja meitä oli 4 tekemässä sitä. Nythän se on vähän paisunut. Meillä oli kyllä aika merkittäviä rooleja Tarjan kanssa vielä 2-3 vuotta sitten. Tarjalla oli ihan päärooli ja mä olin semmoinen kulahtanut ballerina, mutta nyt viime aikoina. Aiemmin ilman nuottikorvaa elänyt Eija laulaa nykyään kuin Vesa-Matti Loiri. Mulla on tästä asti aikaa, muutama latti maapalloa, mietnäälin kahvia tupakkaa. Viime aikoina me ollaan huoltojoukoissa. Mä myyn lippuja ja sitten me ruokitaan tää. Meitä on kuitenkin melkein 30 ihmistä täällä tän viikonlopun. Niin sitten me huolehditaan siitä, että taiteilijat saa ruokaa. Saatko sinä alan kuivumaan? On se vähän kyllä, että parta tippuu. Pensseleitä. Joo, ne on siellä ylätasolla. Okei, mä pistän tuon. No, se on yleensä sillä lailla, että kun odottaa sitä omaa vuoroonsa, niin silloin jännittää tosi paljon. Ja melkein joskus on aivan niin kuin, ihan kädet tärisee ja muutenkin vaan aika kova jännittää. Mutta sitten jotenkin kun tekee sitä numeroa, niin on ikään kuin jossain sumussa. Ei sitä oikeastaan sillain ymmärrä, että mitä. Jotenkin se jännitys sitten vaan haihtuu pois silloin, kun ollaan tosi toimissa. Mennään Matilda tänne. Oho kulmalla. Tässähän on meidän hyvä paikka.
No vähän tuntui, että tuli semmosia pikkukömmähdyksiä esimerkiksi just, että vähän liikaa savua ja puku repeilee ja kaikkea, mutta ihan mukavasti muuten, että toivottavasti ihmiset näki jotain sieltä savun keskeltä, mutta ihan hyvät fiilikset sinänsä. Se oli makeeta. Ja stroboja ja kaikkea. Meillä on itse asiassa nyt edellisenä vuonna jo, me ollaan pikkusen laajennettu meidän repertuaaria ja meillä on ollut nyt 2 sirkustyöpajaa Tampereella viime vuonna. Meillä oli Pispalassa semmoisessa tapahtumassa 1 sirkustyöpaja, missä valmisteltiin niiden ihmisten, jotka sinne ilmoittautui, niin niiden kanssa esitys. Ja sitten meillä oli Tampereen yliopistossa, oli myöskin, meitä pyydettiin sinne pitämään sirkustyöpaja opiskelijoille. Se oli aika jopa suosittu tää ja saatiin kyllä tosi hyvää palautetta niiltä siitä kurssista, että todennäköisesti jatkossakin ehkä voitaisiin pitää jotain vastaavanlaisia kursseja. Mähän opiskelen nyt luokanopettajaksi, että musta tulee luokanopettaja 4 vuoden päästä, mutta mulla on myös vähän semmoinen pieni ajatus, että koska tää luokanopettajan koulutushan on aika sillain yleispätevä ja hyvä. Eli ehkä, no tää on nyt aina tää mun ikuinen haave varmaan ollut ties kuinka kauan, että perustais oman sirkuskoulun tai jotenkin tämän Supinan kanssa muodostaisi sen, tai se on todella vielä, en tiedä yhtään mitä tulee tapahtumaan, mutta ehkä se olisi semmoinen haave. No ehkä mä voisin sen vielä sanoa, että tää Supina, tää on sillä lailla mulle todella tärkeä juttu. Oikeastaan voisi sanoa, että jollain tapaa mun sielu on tässä sirkuksessa. Ja varmaan johtuu siitäkin, että se on täällä Suodenniemellä, täällä missä mä oon lapsuuden kesät viettänyt aina, ja tää on mulle tosi rakas paikka. Ja sitten, että tässä on kaikki oikeastaan mun perheenjäsenet on tässä mukana jollain tapaa. Esimerkiksi mun veli rakentaa aina meille ton katsomon ja muutenkin auttaa aina, ja äiti ja isä myös on todella korvaamattomia tässä hommassa. Esimerkiksi äiti ruokkii siskonsa kanssa meidät täällä aina, kun on tää sirkus viikonloppu. Ja niin, on mahtavaa jotenkin puhaltaa kaikki yhteen hiileen täällä ja tulee todella yhteisöllinen tunne ja olo.